Morjesta vaan kaikille, se olisi Tosino täällä ja nyt meillä olisi taas vähän Pixelwords-videota, mutta nyt meillä olisi vähän synkempi aihe sillä, että Villasuka PV on scammer. Ja Villasukalla on tosiaan oma YouTube-kanava ja se on tosiaan Pixelwords-tubetta ja tää kaikki tosiaan alkoi mun Discord-serveriltä. Tässä tosiaan tää Karkki FPS on hyvä tuote ja tää Henkaldepopytes.com on Villasukka. Ja tosiaan tää Villasukka toisteli mun servulla, että se voi tuplaa tyyppien BC:t. Ja tää Karkki FPS tosiaan usko tähän Villasukkaan ja sitten ne kävi täällä Karkki FPS:n maassa, missä tosiaan tää Villasukka skämmäsi tän Karkki FPS:ään. Ja tässä on tosiaan tää videoklippi, minkä tää Karkki FPS kuvasi. Ja tässä näkyy, että Villasukka lähtee täältä maailmasta. Ja heti sen jälkeen, kun tää Karkki FPS tulee kertomaan, että Villasukka on skämmännyt hänet, niin tää Villasukka lähtee täältä mun Discord-servulta. Tää on mun mielestä tosi säälittävää, että tällaiset tubettajat skämmää tällaiselta tyypeiltä. Mutta joo, pistäkää kommentteihin